painaa ne hajut. No niin. Elä me jättä sinne, se vaan painaa se haju. Se on tuolla keskellä. Tietenkin se painaa. Niin, sitä on sillä vaan mietitty, että se painaa mielellään menisi. Väärää vaan. Niin. Se on tuolla keskellä. Onko se oppinut tuo vuotta? Lehto jo ohi. Ai se sai mukaan käsin. Menikö Mari hyvin? Hieno tyttö. Hieno. Maailma tyttö. Maailma tyttö. Haukahti heti kun tulit siihen sun tykö. Ei yrittänyt hyppiä. No niin, elikkä sitten jätämme siinä. Hieno. Hyvä oli. Aivan maailma. Moka. Ketä kaikki Siellä. hieno tyttö. Mä jätin muutaman sinne, että jos se